Tuomas Kokko, musiikin tuottaja Jyväskylästä. Käyn pyöritän Electric Fox Studiosia ja rooli tässä projektissa toimii tuottajana, äänittäjänä ja miksaajana. Sessiothan alkoi, että mä sain demot joskus keväällä. Ja mä kuuntelin ja sitten tein omat noteet näistä biiseistä ja sitten kokoonnuttiin yhtyeen treenikämpällä Helsingissä ja alettiin käymään matskua lävitse ja sitten tehtiin tarvittavia muutoksia, jonka jälkeen sitten kesän lopussa elokuussa startattiin sitten studiosessiot, jotka katto 9 päivää ja saatiin sitten kolottua kama sisään. Raskas levy. Että ehkä niin kun vannoituimmat fanit voi vähän yllättyäkin, että sitten ripetkamaa ei olekaan niin paljon, että on aika paljon semmoista mid-temposta raskasta, mutta kovaa. Luovaa on ollut, sanotaanko näin. Peace.